Mikko Niemelä, HPK kaatui Raksilan illassa maaleen 2-0. Millä aseilla hämeenlinnalaiset enää kaatuivat? No me puolustettiin aika hyvin. Kyllä me oltiin välillä vähän pinteessä ja vastustajalla taisi olla aika paljon laukauksia sitä kautta Veinillä torjuntoja, mutta että Veini pelasi sillä maalissa sitten hyvin ja me yritettiin lakaista siitä sitten loput pois kulumiin. Ja tosiaan kun voitto tulee playoffeissa, niin pitää olla aina ihan tyytyväinen suoritukseen. Nyt me kaivettiin sieltä voittoa, se on kaikista tärkeintä. Saitte ensimmäisen maalin tehtyä aikaisessa vaiheessa peliä. Mikä merkitys sillä osumalla oli pelin kannalta? No toki se on helpompi lähteä. Meillä on parissa pelissä tullut toisinpäin, kerhoon päässyt vähän niskan päälle heti alkuun ja saanut maalin. Tuo on tietenkin aina semmoinen vapauttava, mutta toki sitten se samanlainen peli siinä jatkuu se maalinkin jälkeen, mutta tämä hyvä näin, että saatiin siihen alkuun, se helpotti meitä. Olit päätössekunneilla tuolla jäällä blokkaamassa, vääntämässä ja puolustamassa Veini Vehviläisen häkkiä. Palkintona nolla peli. Miten tyytyväinen olet omaan iltaasi? No ei, nyt ei tarvitse miettiä kauheena omaa peliä. Että toki se on hienoa, että saa kunniaa pelata näin hienossa seurassa ja näin hienoja pelejä. Että sillä taitaa aika moni muu seura olla lomalla ja jotkut jo Instagramin ja Facebookin päätellen sieltä reenaavat jo vetelevät mäkivetoja ja muuta, niin onhan tämä aika paljon hienompaa tässä, kun aurinko paistaa ja muuta, niin nautitaan näistä peleistä, kun näitä vielä on jäljellä. Kaikki tietävät tämän finaalisarjan tilanteen. Millä miettein kohti Hämeenlinnaa? Ei mitään. Tuossa puhuttiin kopissa äsken, että viikko jäljellä tämän hienon joukkueen juttua maksimissaan ja pyritään ottaa siitä, kuinka kauan se kestääkään, niin kaikki mahdollinen irti ja nautitaan yhdessä olosta ja jääkiekosta.